Aivan tavallinen päivä Bucktownissa. No katso! Sirja, Amanda, Passa ja Nortin bussi. Mitä löytääkään hän Nortin bussistaan? Ai, ne ovat Jeffrey Campbellit. Hän löysi ne kadulta, bussista. Nortin bussista. North Avenue bussista. Oh my god! Mun täytyy mennä tuohon free bussiin. Nyt menee jalat alta. Mennäänkö yli? Mennään yli. Mennään vaarallisesti yli. Ja tuolla on walk on, don't you know that it's safe. Mä laitan heti alkaa. No, älä laita ihan vielä, ne menee pilalle täällä. Menee. Mä haluaisin tonne fiksipaikka-kauppaan. Mennään sinne. Nyt se kävelee niitten kanssa siinä. Nyt se kävelee. Nyt se kattoo vaan. Nyt se kattoo tämä. Joulu on tullut. Joulu on tullut. Oletko valmis?